3 päivää jouluhun. Tai no, se nyt on vähän miten se laskee. 3 vuorokauden päästä tästä on jouluaatto. Mutta joulupäivä on vasta 4 vuorokauden päästä. Mutta joo. Hiukset on lyhentynyt. Ja tänä päivänä on työstänyt video- ja äänitallennetta, mitä eilen tehtiin muun muassa. Ja tälle päivälle kaivoin videon arkistosta, mikä on tämän syksyn ainut video, jonka mä tein sillä ajatuksella, että mä sen pistän YouTubeen. Mutta YouTubella tämä mistä ei ikään tapahtunut. Luultavasti pääosin johtuen siitä, että sen editointi hieman venähti. Mutta mä pistän sen nyt. Hyvää päivää, aamupäivää. Kello on vähän yli 11, joten kyllä se on aamupäivä, joo. Pitkästä aikaa jotakinkaan videota. Striimihommia tullut paljon tehtyä, nyt vähän isompi keikka taas vaihteeksi. Ruskagospelia mennään toteuttamaan Kauhavalle. Ja täällä on nyt mulla niinkö melkein kaikki kalusto mukana ja kärry perässä. Kokkolasta vielä lähtee vähän vuokralle tavaraa. Ja vähän tämmönen tarkoitus tulla niinkö behind the scenes video. Että minkä näköistä touhua tämä striimaaminen oikein on. Ja tapahtumatekniikka muutenkin vähän sen ainakin jossain määrin. Joo. Ajattelin vähän koulutuskeskuksesta eli Limeltä russeja ja pari C-standia ja auto on kattua myöten täynnä striimikalustua ja vähän sen jotakin muuta ja yksi meistä meni käymään kaupassa ja kohta lähetään Kokkolasta kohti Kauhavaa. Kohteeseen saavuttu Kauhavan yhtenäiskoulu ja nyt roudaukset pitäisi aloitella pikkuhiljaa ehkä joo. Kasattiin pari trussia. Kiipeilytelineihin. Suoritimme tärkeän tehtävän, eli syötiin ruokaa. Niinkö semmoista ainetta, mistä tulee energiaa. Kyllä taas jaksaa loppuilla vääntää tuolla poloja ja muuta sen sellaista. Kyllä, jos sais molttonit trusseihin kiinni ja vähän valoja väännettyä sinne, niin olisi kiva. Huomiselle vähemmän hommaa. Optimaalinen suoritus tälle illalle. Kyllä. No niin, täällä nyt Ronin kanssa ankeuttiin valoista ja valopöydästä, mutta kyllä se sähkö sitten siitä. Joo, let's jatketaan elämää. Ei.
just kiinnitellään. Nyt näin pitäis näyttää siltä, että... Että hyvältä näyttää. Kyllä, alkaa olemaan niin tota pikkuhiljaa meininki. Yleisö puuttuu vielä. Se on ehkä ihan hyvä tässä. Joo. Jees, tee siinä. Näin voi suoraan. Nyt pitää lähteä nukkuun ja vääntää äkkiä viimeiset grafiikat striimiä varten vielä kasaan. Joo. Lähdään menemään. Takaisin pelipaikalla. Joku ei joskus sanonut, että nukkuminen on yliarvostettua, ja niin se kyllä oli. 3 tuntia. Joku nukkuu 3 tuntia, 2 tuntia. Raksataan loppuun. Keissien määrä moninkertaistui. Tänne tuli bändipuoli paikalle. Eli loput tekniikasta käytännössä ja soittimia ja sen semmoista. Toivottiin, että ahasta tulee lavalla. Se oli oletettavaa kyllä. Syömään käy teknikon tie. Hei, mäkin. Hei, ja meidän kans. Joo, mä kannoin Pertulle kahvit vai ne muuta hyödyttä tehnyt tänään. Tehtiin tuommoinen SD-verkkovirtojönkkö. Kamera paikallahan. Siellä tulee yksi kamera, justiin Markus tuli apustahan. Yksi ongelma on ratkaistu, eikö hetkinen? Ei, mitä? Joo. On. Sinne tulee kuva. Täällä ollaan menty aika isua kovaa nyt viime tunnit. Mutta alkaa olla ihan kohtuu hyvän näköistä monin puolin. Oota huonot kiinni tuossa alustassa. Ei. Katsotaan viskata sen täällä. Sen vois kyllä vetää, joo. Niin, nyt mennään livenä insertti menossa Park 7 konsertti tavallaan. Ja tuota, vähän sen tuli paniikki insertilistan kanssa, se oli aika pitkä aika mennessä loppuun kesken. Ja vielä pyydettiin yhtä inserttiä sinne, mitä ei ollut edes aikaisemmin kysytty, oli 25 minuuttia siinä vaiheessa livehen. Eikö siis ei livehen, ei edes ollut niin paljon. No joka tapauksessa siihen ei keri, sitä ei kerennyt kaivaa. Sen olisi saanut kyllä jostakin. Google Driven syövereistä, mutta eiköhän tämä hyvin mene. Nyt tarvii vettä. Yeah.
on vähän se. Se oli siinä. Suuri tapahtuma, suuret. Ei se ollutkaan kuin semmonen... Seuraa Artu Pärstä. Saako tänne valoa? Kyllä varmaan. Ei se ollutkaan kuin semmonen vajaa 5-tuntinen striimi. Vähän sen niinkö pitkä ehkä, mutta tuota... Tässä kun painat... Koita painaa nappia. Nappia painettu. Jee. Mun tavaroita laitettiin jo auton peräkonttiin striimikalustua. Kello on about 1. Kolla meni hälyt päälle, jota siellä ei voi enää touhata. KLS:n tavarat saatiin sieltä pois. Tai no, ne itse sai kyllä meitä, siinä oli apuna. Ja tuota, nyt täällä on kiva laite. Voi jumpe! Striimi meni kyllä vaan hyvin. Totta kai oli vähän hupsiksia, mutta tuota... Se oli kiva, kiva projekti. Ei kyllä kerennyt taas kuvata hirveästi, vaikka oli kaikkia hienoja suunnitelmia setup-videosta sun muuta. Auditorio. Tyhjä. Meidän tavaroista. Jee. Ja ollaan aikataulussakin. Kello ei ole vielä vain 11. Nyt mun kello ei kyllä näytä kellua, kun sinne tuli puhelimeen ilmoitus, mutta tuota... Arttu ja kumppani purki ne trussikki niin nopeasti, että heitä se meni kohtuun nopeasti koko systeemi tänä aamuna. Eniten meni aikaa melkein kärryn pakkaamisessa ja piti mukaan pelata Tetristä mahdollisimman tehokkaasti, mutta no ei se ei tuntunut toimiva. Sama kuin olisi nakannut ne vain sama miten sinne jotenkin epämääräisesti. Olisi päässyt helpommalla. Se oli siinä. Kiitoksia Roni koko systeemistä vähän kaikesta. Ei mitään. Oli hauska, kiva projekti. Seuraavaan kertaan. Kyllä. Tuli muuten huomattu, että tämän videon tuossa lopussa on sama teepaita päällä, mitä mulla on tälläkin hetkellä. Eli tämän videon alussa ja lopussa näkyy sama teepaita. Hauska homma.